Kestävän kehityksen työssä kaupungeilla, kunnilla ja paikallistasolla on aivan keskeinen merkitys. Hiilidioksidipäästöjen vähentämissä kuntien osuus on noin 65%. Ja jos arvioimme, mikä on kuntien merkitys ilmastonmuutokseen sopeutumisessa, puhumme jo 90%. Sen takia se työ, mitä me kunnissa teemme kaupungeissa ja paikallistasolla, on oleellisen tärkeää. Espoon kaupunki on ilmastotyön edelläkävijä. Olemme YK:n kestävän kehityksen eli SDG-tavoitteissa asettaneet tavoitteeksi hiilineutraaliuden vuoteen 2025 mennessä. Kestävän kehityksen työ ja ilmastotyö ei tule onnistumaan ilman kumppaneita, ilman meidän asukkaiden aktiivista yhteistyötä. Yritysten kanssa olemme onnistuneet hyvin yhteistyössä Fortumin energiayhtiön kanssa. Meillä on kaukolämpöverkko ja kaupunki ei tuota sitä kaukolämpöä itse, vaan Fortum-yhtiö vastaa siitä. Ja olemme päässeet sopimukseen, että kaukolämpö tuotetaan hiilidioksidipäästöjä ilman vuoteen 2025 mennessä. Ja se on tärkeä askel Espoon kestävän kehityksen ja ilmastotyössä.